kaudella pyörällä. Ja todellakin ennätystiedessä ohjelmassa löytyy taitoloi itsensä maailmanennätys. Ja nyt toinen on toisesta suunnasta ja toinen toisesta suunnasta ja käännökset tästä kestolla. Näin! Näin se käy! Hiukan lämmitetään tuota paikkaa siinä. Sitten bensiiniä sinne. Ja tulta. Tuli murnis ja hörry! Rolling burnout. Näin. Jatketaan siellä päädyssä. Ja Donitsit. Hyvin aiheellista käyttää kehuita käyttämään, koska todellakin hetkellisiä korkeita riskisuuksia sieltä tuo moottori päästä. Jos korvatulppia ei ole, niin laitetaan sitten sormet korville. Tai jos on omat kuulosuodainen kurvat, niin se on parempi. Vesa kiipeää sinne ja on kiivetty tuonne ajoneuvoon. Hän käyttää itsensä kiinni kuppi-istuimeen, joka on viikkotilaustyönä tehty hänen liittyönsä mukaisesti hitsaamalla merikassa. Syyttää, että se on metaania, siksi se on hitsattu. Ja vielä kypärä päähän ja formulaissakin tuttu niskatuki, jolla tuetaan hänen päänsä niin, että se ei liiku juurikaan siellä. Koska nuo levyt saattavat olla aika raju. Ja sinne heitetään vielä ämpärillinen lisää bensiiniä. Ainakin niin paljon, että piisaa. Tuli palamaan. Näin. Lisää bensaa! Noin! Ja viimein. Sitten aivan.
sieltä päädystä sitten vauhtia ja rakikiihdytys ja tullaan näin, mutta ensin palamaan sitten. Okei! Ja bensiini on tulessa. Ja sieltä vauhdilla päin. Näin! Auto Domino Crash ja Crazy Vesa Kivimäki. Näitä autoja ei ole mitenkään tasapainoitettu, vaan kiinni kuljettajana taidoista. Usein kysytään, että onko mahdollista ajaa apumiehen puoleisella pyörällä kahdella pyörällä. Totta kai on nyt on mahdollista ratasieltä liukas ja myöskin myöskin pitää kiinni, ettei putoa sinne apumiehen penkiin. Mutta näin se käy. Saada ja auton pitää lentää yli. Millä sä autolla se ajat tämän puolen? Se on tämä Toyota Camry ja ei vähän aikataulu tiukille, ettei saanut sitä paremmin testautoa ja tuon alussa vähän testasin eikä se oikeastaan mihinkään mene. Ja tilanne on se, että tuossa päätin päivällä, että mä en tee tätä tulitominoa, että mä teen tavallisen dominon, mutta kun teitä hyvä yleisö, teitä on näin paljon täällä tällä säällä Vesasatelle, mä teen ihan teidän kunniaksi nämä pommit tässä ja se on nyt Meidän ansiosta Vesa tekee tämän jutun tänään. Ja nimenomaan kun näiden Vesa-pommien kanssa nyt tässä leikitään, niin täytyy saada, no niin, just näin. Sehän on itse, että nyt täytyy nostaa uudestaan. Niin, tämä on sellainen ohjelmanumero, että ei ole leikkimistä. Ajatelkaa nyt, jos tämä auto olisi kaatunut juuri sillä hetkellä, kun Vesa on ajamassa kolaria tuota autoa vasten, niin silloin sitä tulee aika rankkaa jälkeä, koska turvakaaria ei ole ihan turvavyö, joka on ainoastaan täällä hänen vyötärön korkeudella. Niin, tässä on yksi juttu, mikä Vesan pitää tehdä. Vesan pitää niin... No niin, kaikki alkaa olla valmiina. Vesa siirtyy ajoneuvoon ja kypärän päähän. Okei, sitten vain autot rutinoiksi. Ja siitä. Näin se käy. Ja sitten uusi kierros vielä. Helposti. Ja kyseessä ryhti. Autoissa 300 hevosvoimaa per ajoneuvo, jotenka tehoa löytyy. Renkaita menee aina silloin kun tällöin ja välillä menee montakin rengasta per näytys, jotenka kummeja täällä ei tosiaan saa säästää.
Ja sitten... Okei! Se siitä, vetari poikki. Mutta heijattaa siellä ja aivan älä puhua sieltä. Liukkaus aiheuttaa vähän myöskin nöyrän ongelmia, mutta drifting jatkuu. Ja siinä Willis. Helvetti! Ainoa 7,5 tonnia. Ne alueet.
Ja monsteri kääntyy pienellä alueella juuri tuon nelikkoran luoksen ansiosta. Ja toki sillä voi ajaa näin vaikkapa kahva edellä. Tai olisi näin. Ja näin!